Hei, mulla on ihan super nopea kysymys teille, kun mä olen suunnittelemassa mun seuraavaa video tänne YouTubeen. Ja mä ajattelin, että mä tekisin sellaisen suuren rahkatestivideon. Ja nyt mulla on ongelma. Mä tarvisin teiltä ehdotukset siihen, mitä rahkoja oikein testaillaan. Elikkäs, ajatuksena on se, että mä haluaisin 10 rahka... Joo, mulla on Hello Kitty-laastari tässä. 10 erilaista rahkaa, mitkä mä testaisin. Voi olla myös näitä uusia pudding-valmisteita. Muuten ei ole oikeastaan mitään väliä, että te ehdottaisitte mulle mitä, koska mä en halua testaa mun omia suosikkeja ja mä en aina kertoa teille mitä niitä on, koska jos niitä tulee muitakin, niin sitten mä kyllä testaan ne. Mutta kommentoikaa tämän lyhyen, nopean videopätkän alle, mitä te haluaisitte siinä rahkatestivideossa nähdä. Täysin puolueeton, ei ole mitään sponsorijuttuja. Jos se on paskaa, mä sanon, että se on paskaa. Jos se on hyvää, niin se on varmasti silloin hyvää. Eli ehdota omaa ehdotustasi alle. Ja ensi viikolla yritän saada purkkiin sitten testivideon. Ei muuta kuin hei, lippu korkeasti vaan.